kaikki hevimiehet kadonnut? Haloo, hevimiehet. Mennäänkö hakemaan kaikki? Missä kaikki miehet on? Miehiä. Miehiä. Kappas! Ensimmäinen uhri. Mennään. Anteeksi hyvä herra, onko sulla hetki aikaa? Okei, hyvä. Sä näytät siltä, että sä kuuntelet heavimusiikkia. Pitääkö paikkansa? Kyllä. Ja juotko sä viinaa? Kyllä. Missä sä teet sitä mieluiten? Kyllä mä ihan himmas vedon mieluita soppaa. No sitten kun lähdet baariin, niin mihin baariin sä yleensä suuntaat? En mä tiedä, se vähän riippuu. Ehkä Helsinkiin, Heavy Corneriin mahdollisesti. Jaa, eli siis oot sä paikallisia vai lähdet sä muuten vaan Helsinkiin pitämään kivaa, sellainen 200 kilometrin bilematka? No en mä tiedä, mä oon Järvenpäästä kotoisin, että se on siinä. Siellä päin tulee hengattua. Okei, hyvä, kiitoksia. Tylsiä ihmisiä, kun ei käy edes Tampereen baareissa. Vittu, minä lähden Helsinkiin. Ja tämmönen pelivetele. Missä meidän kunnon tamperelaiset hevimiehet on? Hyökkäys. Anteeksi, hyvä herrasväki. Olisiko teillä hetki aikaa tulla telkkariin? No voi vitsi. Mikä näitä ihmisiä vaivaa? Ei hevimiesten kuulu olla tällaisia. Voi hyvää päivää. Mutta kaikki tää puhe viinasta kyllä pistää pikkusen suun napsaamaan, että jaa, sitä voisi ehkä lähteä baarissa käymään tänne. Koska tää vapaaehtoisia lähtee mukaan. Komeita pitkätukkaisia sinkkumiehiä. Missä? Ei tarvii olla edes pitkä tukka. Haloo! Voi hyvänen aika. Siellä on pariskunta, mutta nuo on kyllä niin nuoria. Ei, hädintuskin vaipoista on päässyt vielä, eikä lepa? Voi heavi kansaa. Nuori pariskunta tuossa sanoi, että ne ei halua telkkari. Kuka ei halua telkkari? Ihan totta. Täysin uhrin. Kaikki heavikansa ei sittenkään ole loppunut. Loistavaa. Moro, miten menee? Hyvin menee. Hieno homma. Kuunteletko heavimusiikkia? Kyllä mä sitäkin kuuntelen. Miksi? Oisin kun tietäis, mä ei tohon pysty vastaamaan, kun se on vaan hyvää musiikkia. Käytkö keikoilla? Itse asiassa sitä mä en oikein pahemmin harrasta. Ai jaa, no et sä sitten varmaan tiedä millä keikalla sä oot viimeksi käynyt. Mä taisin jonkun aidan läpi kuulla Trion iskolaukauksen. No, okei, no mitä sä oot niistä maksamaan, jos ne ainakin läpi kuulee ihan tietenkin miten vaan. Juoksa viinaa? Kyllä silloin tällä. Tulee vähän vedettyä. Meinasitko tänään juoda? Kyllä. Missä? Vastavirtaklubilla. Miksi siellä? Reggae-keikka, minne pakotettiin menemään. Hetkinen, nyt tässä on epäkohta. Ensin muija sanoi, että se kuuntelee häämusiikkia, sit se on menossa jonnekin Vastaviralle kuuntelemaan reggaetä. Niin. Mikä on tämä homman nimi? Se, että kaveri on tämmönen kulttuuri-ihmisiä, haluaa mennä reggaetä kuuntelemaan ja mut raahataan väkisin mukaan siihen. No mutta eihän väkisin voi pakottaa. Kyllä näköjään voi. Ei kun hetkinen.